Huomenta kaikille. Mä oon Elina Kuusisto, mä oon Uudenmaan ELY-keskuksesta. Ja tarkoitus on tosiaan kertoa vähän näkökulmia kaavoitukseen ja myös tavallaan sitä kuntasektorin näkökulmaa. Mutta kuten varmasti arvaattekin, niin hyvä, mä yritän vähän koventaa ääntä. Joo. Mutta kuuluuko, muut kuulee ihan hyvin? Hyvä. Kiitos. Mä oon Uudenmaan ELY-keskuksesta. Mähän en siis ole kunnista, mutta me Uudenmaan ELY-keskuksessa ohjataan ja edistetään kuntien kaavoituksia ja maankäytön suunnittelua. Ja me ollaan oikeastaan koko tämän Uudenmaan alueen kuntien kanssa tekemisissä. Mun vastuulle kuuluu ELY-keskuksessa Hanko, Raasepori, Inkoo, Siuntio, Kirkkonummi ja Sipoo. Ja mä tunnen näiden kuntien kaavoituksen mielestäni oikein hyvinkin, kun kaikki nämä kaavat tulee mulle läpikäytäväksi. Ja ehkä omasta taustasta sen verran, että mä oon ollut aikaisemmin Uudenmaan liitossa maakunta-arkkitehtina, eli myös tämä maakuntakaavoitus on siitä näkökulmasta hyvinkin tuttua. Joo. Mun on tänään tarkoitus kertoa hyvin yleisellä tasolla kaavoituksesta, eli yrittää vastata kysymyksiin, että miksi kaavoja laaditaan ja mitä laissa säädetään kaavoituksesta ja miten tähän kaavoitukseen voi vaikuttaa. Ja ajatuksena on nimenomaan se, että ymmärtäisitte vähän sen kokonaisuuden, että millaisesta paketista me puhutaan. Ja kaavoitushan on aika moniulotteinen asia. Siinä otetaan kantaa moniin asioihin ja ne pitää kaikki tavallaan ottaa omalla painoarvollaan huomioon. Ja yksi teema on tietysti nämä metsät. Ehkä on hyvä aloittaa kysymyksellä, että miksi kaavoitetaan? Miksei vaan voida rakentaa ilman kaavoja, sehän olisi hirveän helppoa, mutta tätä kysymystä on helppo lähteä purkamaan kaupunkiseuduilta, kaupungeista. Nähdään, että jo tässä kuvassa näkyy monia erilaisia intressejä, joita on tärkeää yhteensovittaa. Ja kun mietitään, että mihin voidaan rakentaa asumista, mihin voidaan rakentaa palveluja, missä ihmisten on turvallista liikkua jalan, missä on hyvä, että on autot, missä tarvitaan joukkoliikennettä, niin tämän tyyppiset asiat, kun intressejä tulee monilta eri tahoilta paljon, niin jotta vältetään konflikteja, niin tarvitaan jonkunnäköinen sopimus siitä, että miten toimitaan. Ja kaupungeissa tämä on hirveän helppo tietysti ymmärtää, että näinhän tämä on, että ei voida toimia ihan kuin villissä lännessä, koska muuten oikeasti siellä tulee niitä konfliktitilanteita. Sitten kun mennään tuonne, nyt mulla tuleekin hyvin erikoisessa järjestyksessä mun kuvat, mutta joo. Kun mennään maaseudulle ja mennään vähän niin kuin sieltä kaupungeista ulospäin, niin sitten tietysti tilanne on aika erilainen. Ja jos me katsotaan vaan niin kuin yhtä tiettyä maa-aluetta, niin voi hyvin olla, että siihen maa-alueeseen liittyy vain ja ainoastaan sen maanomistajan oma intressi, jolloin tämä kaavoitus ei ole mikään juttu, se ei ole niin kuin rakentamisen edellytys välttämättä. Se tietysti riippuu aina, että mistä alueesta puhutaan. Mutta sitten siellä kaupungin ulkopuolellakin tai kaupunkien reuna-alueilla, siinä vyöhykkeellä, missä kaupunki muuttuu pikkuhiljaa maaseuduksi, niin sielläkin voi sitten tulla kuitenkin tilanteita, jossa samaan alueeseen kohdistuu monia erilaisia tavoitteita ja tietoja ja arvostuksia. Se toisaalta on se maanomistajan oma maa, oma metsä, mitä siellä sitten onkin. Mutta sitten siellä voi olla naapuri, jolla on joku ajatus siitä tilanteesta. Voi olla, että valtiolla on jotain intressejä siinä alueella. Voi olla, että kunnalla on tarpeita alueen suhteen. Voi olla, että seudulla, maakunnalla on jotain intressejä. Tai sitten on joku yhdistys tai elinkeinoelämä, jolla on joku ajatus sen alueen käytöstä. Ja sitten toisaalta voi olla, että siellä on näitä ympäristön antamia reunaehtoja. On esimerkiksi arvokkaita pintavesiä tai pohjavesiä. Voi olla luontoarvoja, voi olla kulttuuriympäristöarvoja. Siellä voi olla esimerkiksi liikenteen tavoitteita tai jotain yhteystarpeita, mitä pitää saada toimimaan. Tai sitten voi esimerkiksi olla just vaikka jotain eläintuotantoa tai tämmöistä, mikä sitten taas aiheuttaa niin kuin naapuriin intressin. Ja tämmöisissä tilanteissa kaavoitus tulee sitten taas kyseeseen ja sitä tarvitaan nimenomaan ratkaisemaan nämä erilaiset intressit, yhteensovittamaan ne ja hakemaan sitä sellaista ratkaisua, joka tyydyttäisi mahdollisimman monia ihmisiä.
Ja tämän takia myös välillä esimerkiksi metsäalueitakin on tarpeen kaavoittaa. Eli määritellään, että mitä milläkin alueella tehdään. Ja se on kunta sitten viime kädessä siellä kunnan alueella, jolla se kaavoitusmonopoli on ja joka näistä asioista sitten sen yhteenvedon kaavan muodossa tekee. Ja jotta tämä yhteensovittaminen tapahtuisi myös jotenkin hyvässä järjestyksessä, niin meille on säädetty maankäyttö- ja rakennuslaki, joka ohjaa maankäytön suunnittelua. Ja tässä laissa on määritelty yleisenä tavoitteena, että järjestetään alueiden käyttö ja rakentaminen niin, että luodaan hyvät edellytykset hyvälle elinympäristölle ja samalla edistetään ekologisesti, taloudellisesti, sosiaalisesti ja kulttuurisesti kestävää kehitystä. Ja maankäyttö- ja rakennuslain tavoite myös nimenomaan tästä intressien yhteensovittamisen näkökulmasta on se, että jokaisella on osallistumismahdollisuus näiden asioiden valmisteluun, eli kaikilla niillä eri intressiryhmillä. Ja sitten turvataan tämän suunnittelun laatu ja vuorovaikutteisuus, eli nimenomaan tämä keskustelu, mitä tarvitaan eri osapuolten välillä. Maankäyttö- ja rakennuslailla halutaan turvata myös asiantuntemuksen monipuolisuus kaavoituksessa. Ja sitten toisaalta avoin tiedottaminen näistä käsiteltävinä olevista asioista. Maankäyttö- ja rakennuslaki määrittelee maankäytön suunnittelun suunnittelujärjestelmän. Tämän suunnittelujärjestelmän ylimmällä tasolla on valtakunnalliset alueiden käyttötavoitteet, jotka ministeriötasolla valmistellaan ja sitten valtioneuvosto ne hyväksyy. Ja nämä valtakunnalliset alueiden käyttötavoitteet on sellaisia, että ne sitoo meitä valtion aluehallinnonkin viranomaisia. Eli meidän täytyy omassa toiminnassa varmistaa, että nämä tavoitteet toteutetaan suunnittelussakin. Sitten nämä valtakunnalliset alueiden käyttötavoitteet, jotka on siis sanallinen kuvaus valtion tavoitteista. Ne valuu tuonne maakuntakaavoihin, jotka laaditaan maakunnan liitoissa. Ja maakuntakaava on oikeastaan ylin tämmöinen varsinainen kaavataso. Ja siitä olikin tässä jo puhe. Se on hyvin tämmöinen strateginen tai yleispiirteinen alueiden käytön suunnitelma. Ja siinä määritellään ja kuvataan kartalla nimenomaan nämä valtakunnalliset intressit, tieverkko, rataverkko, niiden kehittämistarpeet ja sitten aluerakenne. Ja esimerkiksi taajamatoimintojen alueet, eli mihin on tarkoitus asutusta ja tämmöisiä taajamatyyppisiä toimintoja sijoittaa ja ehkä laajentaa. Ja sittenhän siellä myös esitetään näitä ympäristön arvoja. Siellä on, no esimerkiksi Uudenmaalla muistaakseni on laajat ja yhtenäiset metsäalueet. Ja sitten on pohjavesialueita, on kulttuuriympäristöjä, valtakunnallisesti ja maakunnallisesti arvokkaita kulttuuriympäristöjä, maisema-alueita, tämän tyyppisiä asioita. Maakuntakaava ohjaa kuntien kaavoitusta, eli yleiskaavoja ja asemakaavoja. Ja tosiaan kunnalla on tämä kaavoitusmonopoli yleiskaavan ja asemakaavan osalta ja ne siellä sitten laaditaan varsin itsenäisesti. Ja asemakaavan myötä sitten päästään myös sinne rakennuslupaan varsinaisesti. Maankäyttö- ja rakennuslaki määrittelee alueiden käytön suunnittelun tavoitteet, ja nämä alueiden käytön suunnittelun tavoitteet on sellaiset, että nämä jokaisella eri kaavatasolla sitten konkretisoituu vielä kaavojen sisältövaatimuksiksi. Ja jotta tämä kaava, joka on ikään kuin tämmöinen juridinen asiakirja, sillä on hyvin vahva painoarvo, niin jotta se kaava on laillinen, niin sen pitää täyttää ne kaavojen sisältövaatimukset, jotka oikeastaan juontuu juurikin näistä alueiden käytön suunnittelun tavoitteista. Ja täällä on sanottu, että alueiden käytön suunnittelun tavoitteena on vuorovaikutteiseen suunnitteluun ja riittävään vaikutusten arviointiin perustuen edistää muun muassa terveellisen, turvallisen, viihtyisen, sosiaalisesti toimivan ja eri väestöryhmien tarpeet tyydyttävän elin- ja toimintaympäristön luomista. Sitten puhutaan yhdyskuntarakenteen ja alueiden käytön taloudellisuudesta, riittävästä asuntotuotannosta, rakennetun ympäristön
kauneudesta, kulttuuriarvojen vaalimisesta. Sitten puhutaan luonnon monimuotoisuuden edistämisestä, muiden luonnonarvojen säilymisestä, ympäristön suojelusta, ympäristöhaittojen ehkäisemisestä, luonnonvarojen säästeliästä käytöstä. Sitten puhutaan myös yhdyskuntien toimivuudesta ja hyvästä rakentamisesta, yhdyskuntarakentamisen taloudellisuudesta, elinkeinoelämän toimintaedellytyksistä, palvelujen saatavuudesta ja sitten yhtenä tietysti isona asiana liikenteen tarkoituksenmukaisesta järjestämisestä ja erityisesti joukko- ja kevyen liikenteen toimintaedellytyksistä. Ja nämä on tosiaan semmoiset teemat, jotka sitten vähän eri sanakääntein suodattuu sinne kaavojen sisältövaatimuksiin. Ja tähän mä oon kuvannut nyt, että millaisia kaavoja kunnissa laaditaan. Kunnissahan periaatteessa on yleiskaavat ja asemakaavat, mutta sitten meillä on myös rantayleiskaavoja ja ranta-asemakaavoja. Ja niissä on vähän erilaiset sisältövaatimukset kaikissa, ne pykälät näkyy tuolla ylhäällä. Ja näissä oikeastaan yleiskaavan, asemakaava ja rantayleiskaavan kunta laatii, ranta-asemakaavan laatii maanomistaja. Mutta kaikki nämä kaavat kunta hyväksyy tai hylkää. Yleensä tietysti hyväksyy, koska kaavaprosessissahan pyritään siihen, että kaava lopulta on hyväksyttävissä. Asemakaavojen osalta, niin kuin mä sanoin, niin voidaan myöntää suoraan rakennuslupa. Ja sitten jos siellä yleiskaavassa tai rantayleiskaavassa on erikseen määrätty näiden tuolla näkyvien pykälien perusteella, niin sitten niidenkin pohjalta voidaan myöntää suoraan rakennuslupa. Ja sen lisäksi, että tosiaan on yleiskaavojen ja asemakaavojen sisältövaatimukset, niin ranta-alueilla täytyy myös kaavojen täyttää nämä loma-asutusta koskevan yleis- ja asemakaavan erityiset sisältövaatimukset. Ja miksi mä puhun näistä sisältövaatimuksista näin paljon, niin mä haluan, että te tiedostatte, että jotta kaava voidaan hyväksyä, niin sen todella täytyy täyttää nämä sisältövaatimukset. Ja siinä voi tietysti tulla just näitä ristiriitoja sitten esimerkiksi metsälain suhteen, että miten tämä niinku rajapinta just toimii. Ja sieltä voi tulla niitä semmoisia ehkä teidän näkökulmasta päällekkäisyyksiä, mutta sitten ehkä kaavoittajan näkökulmasta voi ollakin kyse siitä, että saadaan se kaava sellaiseksi, että se aidosti täyttää nuo kaavojen sisältövaatimukset. Mutta mun mielestä on tosi hyvä, että tätä vuoropuhelua käydään ja haetaan just sitä rajapintaa ja mietitään, että miten näitä asioita voidaan ratkoa. No seuraavaksi mulla on kysymys, että milloin maanomistajan kannattaa olla hereillä. Ja tämä selvästi tänäänkin on yhtenä tärkeänä aiheena. Mulla on ehkä vähän erilainen lähestymistapa omasta roolistani johtuen, mutta tuon sen tässä esiin. Ensinnäkin mun mielestä kuntalaisen, maanomistajan ja kuntapoliitikon turva on ehdottomasti pätevä ja osaava kaavoittaja siellä kunnassa. Eli jos te itse toimitte kuntapolitiikassa erityisesti, niin niihin riittäviin kaavoitusresursseihin kunnassa kannattaa kiinnittää huomiota. Tässä on paitsi se, että kunnassa saadaan tehtyä kertaheitolla hyviä, laillisia, tarkoituksenmukaisia kaavoja, niin tässä on myös tämä seudullinen edunvalvonta esimerkiksi suhteessa sinne maakunnan liittoon, maakuntaan. Eli että kunnan ja sitä kautta ehkä toivottavasti myös maanomistajien edut toteutuu myös siellä seudullisella tasolla. Tämä on yksi tärkeä seikka. Mutta sitten jos mietitään näitä konkreettisempia, niin kuin mä yritin nyt... Joo, ole hyvä. Siihen edelliseen kohtaan, mä ajattelin, että varmaan yhtä tärkeä... Tehdäänkö silleen, mä annan sulle? Mä annan sulle. Mutta kuuluuko ihan... Se ei ollut sinne lähetykseen. Joo, Vuoristo-Pertti täällä. Eli tähän edellisen kohdan, että mikä on niin kuin maanomistajan turva, niin mun mielestä siinä on myös sitten se, kuka niitä maisematyölupia niin kuin ottaa käsittelyyn siellä kunnan tai kaupungin puolella ja kuinka osaavasti se osaa tulkita sitä kaavaa ja tulkitteeko se niin sanotusti piirun tarkasti sitä ja kuuntella niin kuin maanomistajan toiveita, niin siinä on hirmu eroja kyllä varmaan kunnittain, että siihen kannattaisi myös niin kuin niitä henkilöitä valittaessa kiinnittää huomioon. Hmm.
Se on varmasti ihan juuri näin. Ja tosiaan ehkä mä oon itse ajatellut tässä, mä haluaisin tuoda tämän esiin myös tämmöisen niin kuin laajempana näkökulmana, mutta se on ihan totta, se menee myös yksityiskohtaisempaan luvitukseenkin tämä sama asia. Mutta meillä esimerkiksi Uudellamaalla on semmoisia tilanteita, missä aina siellä kunnassa ei ole välttämättä ihan riittäviä kaavoitusresursseja, ja sen kyllä huomaa, että miten se sitten niin kuin välittyy se kunnan näkemys sitten esimerkiksi sinne maakuntatasolle. Mutta tosiaan tämä kaavoituskatsaus on nyt sitten se, mitä kannattaa ehdottomasti maanomistajienkin kerran vuodessa tai useamminkin tarkastella. Eli kunta laatii kerran vuodessa tämmöisen, vähintään kerran vuodessa, kaavoituskatsauksen. Ja siinä kaavoituskatsauksesta siitä saa oikeastaan kokonaiskuvan kaikista niistä kaavoista, mitkä kunnassa ja maakunnassa on menossa, mitkä on vireillä tai tulossa vireille. Tämä kaavoituskatsaus sisältää siis lyhyen kuvauksen näistä eri kaavoista, niiden käsittelyvaiheista ja päätöksistä, muista toimista, joilla on vaikutusta kaavoituksen lähtökohtiin, tavoitteisiin, sisältöön ja toteuttamiseen. Ja kaavoituskatsauksesta te saatte nopeasti sen yhden kunnan osalta vastaukseen, että mitä tapahtuu, missä tapahtuu ja milloin siihen voi osallistua. Ja tämä ei koske merkitykseltään vähäisiä asioita, kaavoja, mutta ehkä sen verran voin tästä todeta, että yleensä kun puhutaan merkitykseltään vähäisistä kaavoista, niin ne todella on hyvin niin kuin pieniä. Voi olla, että jossain yhdessä asemakaavan korttelissa halutaan muuttaa joku pieni asia, että se ei välttämättä oikeasti, tai näissä ei pitäisi olla kyse mistään isommista asioista. Ja lain mukaan kaavoituskatsauksesta on tiedotettava sen tarkoituksen kannalta sopivalla tavalla, ja sehän jää sitten kunnan ratkaistavaksi, mutta sanoisin, että nykyaikana nyt kuntien kotisivut alkaa olla yleisesti ottaen sillä tasolla, että sieltä se kaavoituskatsaus pitäisi löytyä. Ja vaikka ihan jos heti tänään menee katsomaan, niin sanoisin, että suurimmasta osasta löytyy. Semmoinen, mitä mä en nyt tässä ehtinyt selvittää, mutta ehkä jos teitä kiinnostaa, niin voitte käydä katsomassa. Suomen ympäristökeskuksella on tämmöinen liiteri.fi-niminen palvelu. Ja ainakin meille viranomaisille me päästään sieltä semmoiseen näkymään, missä näkyy kaikki yleiskaavat niin kuin yhtenä kokonaisuutena koko maan osalta. Eli siellä on tämmöinen yleiskaavapalvelu. Mä en ole ihan varma, että onko se siinä avoimella puolella myös käytettävissä, mutta sen voi ainakin tarkistaa. Ja ehkä jos ei ole, niin sitten voi sinne Suomen ympäristökeskukseen antaa tästä vähän palautetta. Joo, Mika Salmi Suomen metsäkeskukselta. Niin sen verran kommentoin, että mun mielestä, kun mä oon yrittänyt, niin ei sieltä avoimelta puolelta ei löydy. Joo. Ja joo. Tähän väliin voin sitten ehkä... Täällä on tullut kysymys ja kommentti, niin just tähän asiaan liittyen, mihin mä ehkä voin paremminkin vastata, mutta täällä on tullut kommentti tuolta Jenni Joensuulta, tuolta yleiskaavasuunnittelijat Kangasalan kaupungilla, että kunnat toimittavat yleiskaavat ympäristöhallinnon liiterit yleistietopalvelun yleiskaavapalveluun. Voivatko kaavat olla sitä kautta käyttävissä myös metsäviranomaisille ja metsätoimijoille? Mm. Niin meillä ainakin metsäkeskuksella niin kun on nämä liiterin, niin kun, ainakin nämä niin kun yleiskaavojen nämä rajat on tiedossa. Että sitten niin kun tiedetään, että jos tulee metsäkäyttöilmoitus, että sieltä niin kun, että tämä on yleiskaava-alueella ja sitten voidaan osataan paremmin selvittää näitä. Joo. Mutta niin toiveessa tosiaan olisi, että ne olisi... Niin kun, joo. Niin kuin yleisemminkin sillain kaikkien nähtävillä. Joo. Sieltä löytyy siis todella siis semmoinen ihan yleiskaavojen niin kuin kooste, missä on kaikki yleiskaavat, mutta tätä täytyy nyt työstää niin, että se saataisiin myös sitten käyttöön laajemmin. Hyvä. Sitten mennään eteenpäin. Eli nyt on puhuttu kaavoituskatsauksesta, siitä koosteesta, mistä näkyy kaikki kaavat, mitkä kunnissa on vireillä. Ja tässä itse asiassa on esimerkki yhdestä kunnasta, jossa näkyy tosiaan niin kuin siellä kaavoituskatsauksessa kartta kunnasta ja sitten näkyy nuo hankkeet, että missä niitä on. Eli tämän tyyppisiä on kuntien kaavoituskatsauksissa.
Mutta sitten kun me mennään tähän yksittäiseen kaavaprosessiin, niin miten tässä sitten pääsee tähän vaikuttamiseen tai osallistumiseen mukaan? Siis itse asiassa täytyy tarkentaa, että lakihan puhuu nimenomaan niin kuin osallistumis- ja vuorovaikutusmahdollisuuksista. Sehän ei sinänsä sano, että, tai se antaa niin kuin oikeuden kertoa mielipiteensä ja tuoda sen niin kuin kaavoittajan tietoon, mutta se ei vielä suoraan niin kuin sano, että sen täytyy vaikuttaa se mielipiteen mihinkään, että se jää siihen kaavaprosessiin sit harkittavaksi. Ja tavallaan kaavoittajan täytyy kuitenkin antaa jonkunnäköinen aina vastine sitten, että miten se on huomioitu se mielipide, etenkin kun se on täällä virallisissa vaiheissa esitetty. Mutta jos mennään tätä yksittäistä kaavaprosessia läpi, kun kaava tulee vireille, niin siitä laaditaan osallistumis- ja arviointisuunnitelma. Se vähän riippuu, että tuleeko se ensin vireille vai tuleeko ensin tämä osallistumis- ja arviointisuunnitelma. Mutta joka tapauksessa siitä se kaavoitus alkaa. Tätä osallistumis- ja arviointisuunnitelmaa kutsutaan usein nimellä OAS. Jos kuulette sen sanan, niin se viittaa siis tähän vaiheeseen. Ja tässä osallistumis- ja arviointisuunnitelmassa kuvataan jälleen kerran, että mitä tapahtuu, missä tapahtuu, milloin tapahtuu. Siinä kerrotaan sen kaava-alueen rajaus, keskeiset siihen kaavoitukseen vaikuttavat seikat ja miten siihen voi osallistua. Sitten siinä osallistumis- ja arviointisuunnitelmassa kerrotaan myös, että miten sen kaavan vaikutuksia on tarkoitus arvioida. Ja tämä kaavan vaikutusten arviointi on itse asiassa ihan semmoinen tärkeä asia siinä mielessä, että sehän vaikuttaa myös sen kaavaratkaisun laatimiseen. Eli siinä mielessä ne, että mitä selvityksiä esimerkiksi laaditaan, niin on ihan hyväkin käydä läpi, että hahmottaa vähän, että millaista problematiikkaa ratkaistaan. Kaavaluonnos tai valmisteluaineisto on yleensä kaavan ensimmäinen nähtävillä olo, siis tavallaan sen valmiin niin kuin kaavakartan. Tai itse asiassa nyt mä sanon väärin, kun mä sanon valmiin, vaan siis kaava kartta luonnoksen ensimmäinen nähtävillä olo. Ja se tosiaan se riippuu ihan kaavasta. Voi olla, että siinä ei vielä ole minkäänlaisia lopullisia ratkaisuja. Voi olla, että se kaava-asia on niin helppo, että siinä pystytään jo antamaan aika niin kuin hyvä kuva siitä, että millainen kaava olisi sit myöhemmin menossa hyväksyntään. Mutta joka tapauksessa siihen kannattaa suhtautua niin, että siinä vaiheessa vielä halutaan kuulla mielipiteitä ja tavallaan se kaava vielä siitä muokkautuu. Siellä osallistumis- ja arviointisuunnitelmassa määritellään, millaisia osallistumis- ja vuorovaikutuksen menetelmiä käytetään. Ja siellä yleensä sitten kerrotaan, että miten tämä kaava luonnos tai valmisteluaineisto, miten siihen pystyy osallistumaan. No sitten virallinen kuuleminen kaavan osalta tapahtuu kaavaehdotusvaiheessa. Ja se on jo ehdotus tämmöisestä hyväksyttävästä kaavaratkaisusta, joka voitaisiin periaatteessa viedä jo kunnan päätöselimiin niin kuin lopulliseen käsittelyyn. Mutta siinäkin vaiheessa saa jättää muistutuksia maanomistajat ja niihin pitää sitten kunnan vastata. Ja ehkä tässä kun puhutaan näin yleisellä tasolla, niin siihen ei kannata mennä sen tarkemmin. Mutta tosiaan tämä kaavaprosessi päättyy sitten siihen, että se kaava hyväksytään. Ja siellä on vielä mahdollisuus sitten hakea muutosta siihen kaavaan, jos tuntuu, että se on väärin tehty. Pikkasen haluan valottaa myös tätä kaavaratkaisua, miten kaavoja luetaan. Ole hyvä. Joo, mä voisin kysyä tuosta prosessista sen verran, että onko tänä päivänä niin kun, tämän prosessin aikana niin kun joku ulkopuolinen arvioija vai onko se vaan tänä päivänä, että kunta päättää tavallaan, että voiko se kaava mennä läpi vai arvioiko sitä joku ulkopuolinen tänä päivänä? No toi on erittäin hyvä kysymys. Siis kun mä sanoin niistä selvityksistä, niin ne selvityksethän on tavallaan sitä kaavan vaikutusten arviointia. Eli kun tehdään vaikka luontoselvitystä tai liikenneselvitystä, niin sieltä sitten tehdään myös johtopäätökset, mitä se tarkoittaa tämän kaavan kannalta. Se kaavan vaikutusten arviointi, mikä kirjoitetaan kaavaselostukseen, niin sehän on sitten oikeastaan kooste niin kuin siitä aineistosta, mitä esimerkiksi selvityksissä tehdään. Toki siihen pystytään sitten muutenkin arvioimaan niitä vaikutuksia. Se voi olla se kaavan tai kunta, joka sen laatii, ja kuntahan se viime kädessä hyväksyy sen kaavan vaikutusten arvioinnin, mutta se voi myös olla konsultti, joka sen on tehnyt, ja usein semmoisissa kunnissa, missä käytetään konsultteja, niin konsultit nämä vaikutusten arvioinnit tekeekin.
joku ajatus mulla oli vielä tähän, mutta nyt se ehti karata. Siellä oli seuraava kysymys. Joo, tätä yksittäistä kaavaprosessia, kun lähdetään toteuttamaan kunnassa tai jossakin muualla, niin millainen tämä prosessin aikana kaava-alueen käyttö, onko siellä käyttörajoituksia ja millä tasolla ne rajoitukset on ja miten yleensä kunnissa ja myös sitten noissa maakuntakaavoissakin ilmoitetaan noille toimijoille näistä? Joo. Nyt tähän ilmoitusmenettelyyn, niin mun on vähän vaikea itse asiassa ottaa kantaa. Mä en ihan varmasti osaa niitä pykäliä sanoa, mutta voidaan vaikka tarkistaa tämän jälkeen, että miten se menee. Mutta nämä rajoitukset, niin esimerkiksi jos laaditaan asemakaavaa tai laaditaan yleiskaavaa, niin usein sitten alue asetetaan rakennuskieltoon sen takia, että se pysyy tavallaan se kaava-alueen tilanne siinä määrin stabiilina, että se, ne suunnittelu, tai siellä on ikään kuin suunnitteluvaraa. Eli tämmöisiä tilanteita yleensä on, mutta sehän kunnissa harkitaan aina tapauskohtaisesti, onko siihen tarvetta vai ei, ja se aina riippuu vähän kaavasta. Mia Jakseen, aasinsiltana tähän edelliseen, joo, niin joskus tulee yleiskaavaan asemakaavavaraus ja se varaus, joo, saattaa olla kohtuuttoman pitkä aika, se on toistakymmentä vuottakin, joo, saattaa olla varaustilassa. Et onko tätä mitenkään kohtuullistettu, että onko siihen asetettu mitään semmoista takarajaa, jolloin se sitten täytyisi se asemakaava vahvistaa, jottei se ole tämmöisessä välitilassa vuosikymmeniä se alue? Täytyy sanoa, että nyt kun me tietysti toimitaan täällä niin kuin valtion tasolla, niin vähän ehkä vaikeakin ottaa kantaa, kun en ihan tuohon ole niin perehtynyt. Mutta mä mietin, että onko mulla mielessä jotain esimerkkejä. Mulla ei nyt tule tuohon mitään esimerkkikohdettakaan mieleen. Tästä tuli Selina Raja-Seppäseltä, joo, vastauksia. Niin. Ole hyvä. Joo, Raja-Seppänen. Tämä on hyvin pitkälle ollut tämmöistä, niin kuin voisiko sanoa, kunnan sisäistä toimintaa, että kunta on asettanut näitä kieltoja ja rajoituksia ja yleensä osallinen ei ole ymmärtänyt, mitä se merkitsee. Ei oikeastaan niin kuin kunnassakaan olla ymmärretty, mitä se merkitsee. Ja niihin ei ole tämmöisiä, no tiettyjä rajoituksia on, kuinka pitkään kiellot voivat olla voimassa. Onko se 5+5+5 vuotta? Se riippuu vähän kaavatasosta. Ja niitä tässä joku vuosi sitten vähän kohtuullistettiinkin. Joo. Mutta tämä yksittäisen maanomistajan tehtävä on nimenomaan tuossa ensimmäisessä vaiheessa tuossa osallistumis- ja arviointisuunnitelman yhteydessä jo kysyä, että tuleeko kieltoja. Jos tulee, niin sitten pitää olla aktiivinen kuntalainen ja vaikuttaa siihen, että niitä kieltoja ei aseteta. Tai jos asetetaan, niin ne on niin perusteltuja ja rajattuja sitten, että ne todella turvaa niin kuin sen. Yleensähän se on niin kuin asemakaavassa se tärkein se kielto, kun asemakaavaa tehdään, että yleiskaavaan, no maakuntakaavassa ei olekaan, mutta että näissä muissa kaavoissa ei ole, mutta asemakaava, joka on yleensä postimerkkikaava toivottavasti hyvin pieni, niin siinä rajataan sitten, että voidaan joku asia turvata sen lähirakentamisen suojaksi. Joo, mä voisin tähän jatkaa, että tosiaan niin kuin hyvä kun sanoit tänne, että asemakaavojen laatimista varten toki nämä rakennuskiellot, niissä on nämä tietyt aikarajat ja niitä voi jatkaa tietyn ajan, että sieltä se tulee, mutta sitten kun sähän kysyit myös sitä, että jos yleiskaavassa joku alue on osoitettu asemakaavoitettavaksi ja sitten sille ei vaan tapahdu mitään, niin se on tietysti vähän eri tilanne ja siinä on kysymys myös siitä kunnan suunnitteluvaran turvaamisesta, eli kunta on katsonut, että jollain aikavälillä sinne alueelle on tarpeen esimerkiksi nyt kaavoittaa asumista tai mitä se sitten kulloinkin on. Ja silloin se käytännössä niin kuin se on voimassa se yleiskaava ja sen mukaan mennään. Sitten jos tuntuu, että se on kohtuuton ja sitä tarvii muuttaa, niin tietysti sitten kunnan kanssa on syytä keskustella, että onko yleiskaavan muuttamistarvetta olemassa. Ja näihin rakennuskieltoihin vielä mä sanoisin,
mä suhtaudun niihin ihan myönteisesti sen takia, että ihan oikeasti on semmoinen tilanne, että kun vaikka asemakaavaa laaditaan, ja nykyään asemakaavoja ei laadita vaan postimerkkialueille, vaan ne voi oikeasti olla vähän isompiakin alueita, niin se on tärkeää turvata sinne se suunnitteluvara. Eli tavallaan suunnittelijoiden näkökulmasta voi olla aika hankala tilanne, että sulla on niin kuin yhtenä hetkenä yksi lähtötilanne, ja sitten puolen vuoden päästä se onkin se tilanne jo muuttunut. Eli tavallaan sitä suunnittelua tehdään nimenomaan sen takia, että on tarve suunnitella, on tarve luoda ne yhteiset pelisäännöt, miten jollain alueella toimitaan. Ja sen takia sitten, jos meillä ei olisi rakennuskieltoa ja siellä yksittäiset maanomistajat tai tontinomistajat rupeisikin toimimaan, miten heitä huvittaa, niin se olisi niin kuin sen suunnitelmallisen kunnan kehittämisen kannalta hankala tilanne. Mutta tietysti näitä on aina tilanteita, tilanteet vaihtelee ja voi olla myös sellaisia tilanteita, joissa niinku tämä rakennuskieltokuvio onkin maanomistajan kannalta hankala ja kohtuuton. Ihan kommenttina tähän on kysymykseen metsätalouden puolella, että tämä on tämä maisematyölupa, joka tulee yleensä yhdessä tavallaan laatimisessa ja myös ranta-asemakaavassa niin, että onko tähän minkä tyyppisiä vaatimuksia laissa tähän, millä tavalla asetetaan esimerkiksi tuo maisematyölupa vaatimus nimenomaan yleiskaavaa laadittaessa, tai myös sitten ranta-asemakaavaa. Onko tämä ihan kuin automaatio vai ilmoitetaanko siitä erikseen? Miten laki sanoo? Siis maisematyöluvan säännöksethän on nyt muuttunut, eli esimerkiksi maa- ja metsätalousvaltaisille alueille ei enää voida asettaa sitä maisematyölupa vaatimusta. Puiden kaatoon, muihin asioihin kyllä, mutta siellä kaavassahan se näkyy, eli kun meillä on tämä yksittäinen kaavaprosessi, niin sieltä kaavaehdotuksesta esimerkiksi siinä vaiheessa viimeistään käy ne kaavamääräykset läpi ja katsoo, että mitä siellä on sanottu maisematyölupatarpeista. Sillä se selviää, että miten siinä yksittäisessä kaavassa on. Ja mä itse asiassa hyppään nyt aasinsiltana tästä eteenpäin. Siellä oli kysymys vielä. No, ole joo, hyvä. Mikko Heikkinen UPM:ltä. Mä tuossa kollegan edellistä kysymystä käytän kans aasinsiltana, eli meillähän on semmoinen tilanne monestikin, että mehän itse laadituutetaan se ranta-asemakaava. Joo. Ja eikö se tavallaan silloin niin kuin maanomistajan toiveista se tavallaan tapahdu, eli sinne mahdollisesti muutama tontin paikka tulee ja iso osa on sitten M-aluetta, jossa ei ole mitään tavallaan tarvetta ehkä sille maisematyöluvalle edes ollakaan, mutta tavallaan, että laukaiseeko se ranta-asemakaavan laadinta sinne niin kuin tavallaan kunnan mahdollisuuden niin kuin puuttua siihen metsän käyttöön. Nyt mun tarvii kääntyä Raijan puoleen. Mä en muista ihan täsmällisesti näitä pykäliä, mutta oliko niin, että itse asiassa ranta-asemakaavassa maisematyölupaa edelleenkin voidaan M-alueella edellyttää? No mä voin vastata, että joo, kyllä voidaan käyttää ja sitten se on tosiaan se, että kuntahan hyväksyy, sitten mä voin antaa vielä Raijana ja mä voisin itse asiassa tässä vielä jatkaa ennen kuin Raija päästän ääneen, että kun mä näytin niitä kaavojen sisältövaatimuksia, niin se tulee etenkin rannoilla, niin sieltä kaavojen sisältövaatimusten kautta. Eli siellä pitää ottaa huomioon esimerkiksi maisemantekijöitä ja tämän tyyppisiä. Ja kun mietitään loma-asutusta, niin kyllä me varmaan kaikki ollaan enemmän tai vähemmän samaa mieltä, että loma-asumisessa erityisesti just nämä maisematekijätkin korostuu. Ja siinä mielessä, kun mietitään tätä konfliktien hallintaa eri osapuolien välillä, niin se voi itse asiassa olla ihan hyvä, että se maisematyölupa on niissä tilanteissa. Mutta haluatko Raija vielä jatkaa? No sä voit kyllä mennä eteenpäin, mä voin käydä sitä sitten siellä omassa luonnossakin läpi. Mutta ennen kaikkea edelleen mä painotan sitä, että kun kaavoitus alkaa, oli ranta-asemakaava tai sitten kun, joka on siis niin sanottu maanomistajan kaava, eli maanomistaja-aloitteesta silloin kun maanomistaja omistaa maa, niin laaditaan. Ja kuntahan voi myös tehdä ranta-asemakaava, jos omille mailleen, että siinä on niinku samat säännökset toki. Mutta että aina kun kaavaa aloitetaan, niin siinä vaiheessa katsotaan tarkasti, mitkä
kiellot sinne asetetaan, ja ne kiellot pitää olla perusteltuja, ja ne pitää olla tarkkarajaisia, ne pitää olla sellaisia, että ne ymmärtää kaikki osapuolet, miksi ne on asetettu. Et se on turha enää, niin kuin sit, kun ne on kaavamääräyksiin viety sitten jo tota kaikki niistä kielloista aiheutuneet rajoitukset, niin tavallaan niin kuin silloin enää paha huudella, vaan että se alkuosa on tärkeä. Mä iltapäivällä puhun siitä kaavan vaikuttamisesta, eli että niin kuin milloin pitää olla hereillä. Ja se vielä tähän, että on todella hankalaa, että tämä kaavojen materiaali on niin hankalasti löydettävissä. Että se on sellainen, mihin mun mielestä viranomaisen pitäisi, vaikka nyt ei olekaan sellaista kuntien ohjausoikeutta enää, mutta tuollaisella hyvällä yhteistyöllä pyrkiä, että olisi joku alusta, josta ne viimeisimmät voimassa olevat ja valmisteilla olevat kaavat voisi nähdä, koska tämähän on ihan tosi hankala tilanne tällä hetkellä, että niitä täytyy kissoilla ja koirilla etsiä. No mä sanoisin, että Uudenmaan osalta tilanne on mun mielestä aika hyvä. Mä oon selannut omien kuntieni osalta niitä nettisivuja enemmän kuin tarpeeksi, ja voin kyllä sanoa, että kyllä kaava-aineistot sieltä löytyy ja aika helppojen polkujen kautta kuitenkin. Ja jos sen on löytänyt, niin on googlannut ja silloin yleensä päässyt oikeaan kohtaan, että kyllä niinku. Ja koko ajanhan kuntien nettisivutkin paranee, että musta aika hyvä tilanne meillä kuitenkin on. Mutta toki tämäkin riippuu niistä kuntien resursseista, eli millaiset mahdollisuudet heillä on ylläpitää nettisivuja ja millaiset resurssit ylipäänsä kaavoituksessa on. Mutta hei, jos me jatketaan eteenpäin. Mä olin tulossa tähän kaavaratkaisuun, miten kaavoja luetaan. Ja niin kuin mä oon sanonut, kaavaratkaisu on aina monien tekijöiden summa. Ja se on hyvä pitää mielessä, kun katsotaan vaikka sitä omaa yksittäistäkin kohtaa siitä kaavasta. Että todella se ei ole pelkästään se pieni pala siitä kaavasta, mitä kannattaa katsoa, vaan se on se koko kaava ja mikä siinä on kyseessä. Jonkun verran on pohdittu kaava-alueen rajausta. Mikä on kaava-alueen tarkoituksenmukainen rajaus? Ja tähän voi todeta, että kaava-alueen tarkoituksenmukainen rajaus on sellainen, että muodostetaan kaavan tavoitteisiin nähden tarkoituksenmukainen kokonaisuus. Ja siksi se voi sisältää hyvin myös maa- ja metsätalousalueita. Tässä on hyvä muistaa, että tämä kaavoitus kun on vähän niin kuin näiden eri tekijöiden palapeliä, jota yritetään koota parhaalla mahdollisella tavalla ja rakentaa mahdollisimman kestävä talo, vähän niin kuin vaikka taloa rakentaisi, talo kuin kaava, sitä mä tarkoitin. Joo, Se on oikeasti tarkkaa sovittelemista, että miten nämä asiat saadaan toimimaan yhdessä kaikista parhaalla mahdollisella tavalla. Ja sen takia se, että on niin kuin semmoinen kaava-alue, jossa ne ratkaisut pystytään oikeasti tekemään, niin se on tärkeää. Ja joskus se sisältää maa- ja metsätalousalueita, voi sisältää muitakin alueita. Niin kuin on sanottu, siinä kaavaratkaisussa yhteensovitetaan monia erilaisia asioita ja intressejä. Ja sitten kun ruvetaan lukemaan sitä lopullista kaavaratkaisua, niin on syytä katsoa kaavakarttaa ja siinä kaavakartalla olevia merkintöjä. Sitten on syytä lukea kaavamääräykset, mitä kaavamääräyksissä sanotaan ihan täsmälleen ottaen. On tarkoitus tai syytä lukea myös kaavaselostusta, koska kaavaselostuksessa avataan tämän kaavan niin kuin tavoitteita ja niiden kaavan ratkaisujen taustoja ja kaavan merkintöjen ja määräysten taustoja. Mitä niillä tarkoitetaan? Kaavaselostuksella ei sinänsä ole oikeusvaikutuksia, mutta se auttaa tosiaan sen kaavaratkaisun tulkinnassa. Sitten mennään eteenpäin. Sitten kysytään, että mitäs jos se hyväksytty kaavaratkaisu ei miellytä. No ensinnäkin tavoitteenahan on maankäyttö- ja rakennuslaissa, että kaavoituksessa tosiaan yhteensovitetaan nämä eri intressit niin, ettei mitään valitustarpeita ole tai tule. Mutta jos niitä nyt jostain syystä sitten kuitenkin olisi, niin kuntalainen voi valittaa hallinto-oikeuteen kaavasta. Silloin on hyvä muistaa, että tässä vaiheessa voidaan valittaa laillisuuskysymyksistä, ei tarkoituksenmukaisuuskysymyksistä. Eli esimerkkinä vaikka, että kannattaako joku tie linjata tästä vai tuosta. Se on niin kuin tarkoituksenmukaisuuskysymys. Mutta sitten siinä voi olla joku laillisuuskysymys, että tästä se on laillista ja tästä se ei ole laillista. Niihin kaavojen sisältövaatimuksiin peilaten.
Voi myös olla, että se kaava ei perustu riittäviin selvityksiin. Tällaisistakin asioista hallinto-oikeudessa on kaavojen osalta keskusteltu. Sen verran kerron, että aikaisemmin ELY-keskukset valvo tätä maankäyttö- ja rakennuslakia niin, että me valvottiin yleistä etua ja maanomistajien tasapuolista kohtelua. Mutta nyt tämä maankäyttö- ja rakennuslaki on muuttunut niin, että meillä ei tätä valvontaroolia enää ole, vaan tämä maanomistajien tasapuolisen kohtelun valvonta on nyt ihan kuntalaisilla ja maanomistajilla itsellään. Meillä aika ajoin tulee tilanteita, joissa maanomistajat on oikeasti aika hankalissa tilanteissa, ja me neuvotaan näissä tilanteissa myös sitten sitä laillisuuspuolta, jos on tarve. Mä ihan viimeiseksi haluan tähän omasta kokemuksestani nostaa kaavoitukseen osallistumisen näkökulmasta muutaman tämmöisen tärkeän sanan. Niin kuin tässä tänäänkin on puhuttu, niin vuoropuhelua ja keskustelua tarvitaan. Ja kaavoitus on nimenomaan sitä, kun puhutaan näistä eri asioiden yhteensovittamisesta, niin on tärkeää käydä hyvää ja rakentavaa keskustelua. Se on ihan kaavoituksen ydin. Ja mä oon omassa työssäni huomannut, että parhaisiin ratkaisuihin oikeasti päästään silloin, kun yritetään ymmärtää toisia. Ja luotetaan siihen, että sillä toisella on siellä myös hyvä tarkoitus, joskaan ei ehkä sama tulokulma kuin meillä itsellämme, mutta meitä on niin monia toimijoita, että tämä on hyvä muistaa, että kyllä me kaikki varmasti halutaan hyvää lopputulosta. Meillä voi olla vähän eri näkemykset siitä, mitä se on, mutta siihen tähdätään. Mulla ei ole tässä vaiheessa enempää. Kiitän. Onko teillä kysymyksiä? Siellä takata varmaan. Jes, kiitos. Kuuluuko tästä? No niin, hyvä. Joo, eli Markus Nissinen, MTK Metsälinja. Kiitos esityksestä. Siinä alussa kävi hirveän hyvin esille, että mitä tämä kaavoitus on. Nimenomaan lähtökohtaisesti rakentamisen ohjaamista. Ja niin, mitä tekemistä kaavoituksella loppujen lopuksi on ylipäätään metsissä. Siellä on niitä laki vaatimuksia luonnonarvojen, hyvän elinympäristön YM huomioimisesta. Mutta edelleen mennään siihen, että kaavoitus on rakentamisen ohjaamista. Jos nyt jostain kumman syystä nähdään, että kuten itsekin sanoit, että joskus mennään myös metsiin. Jos kunnassa on niin vakava harkinnan ja pitkä harkinnan myötä päädytty siihen, että myös metsäaluetta täytyy kaavoittaa, niin huomattavasti selkeämpi olisi kuitenkin edetä niin sopimuksellisuuden kautta. Kysytään maanomistajilta, että terve, me kunta edustamme nyt yhteiskuntaa ja meillä olisi tämmöisiä tarpeita ja tavoitteita tähän sinun omistamaan metsään. Mitä sinun tavoitteet on? Ja sitten lähdetään siihen viimeisen kalvon niin aitoon vuoropuheluun. Ennen kuin on yhtään mitään kaavavaihetta, luonnosta tai muutakaan, niin valmisteltu vielä. Sitten siinä voidaan niin puhua aidosta tämmöistä vuoropuhelusta. Ja kun alusta asti maanomistajat aktiivisesti myös kunnan puolelta otetaan siihen prosessiin mukaan, niin kyllähän tämmöiset niin kitkat vähenee. Hirveän usein myös tajutaan, että itse asiassa sen metsän kaavoittaminen on ihan turhaa. Sopimuksellisuuden kautta päästään huomattavasti helpommin eteenpäin. Mä ehkä vastaisin tähän niin, että on hyvä muistaa, että joskus voi olla hyvä, että metsä on esimerkiksi osoitettu metsäalueeksi yleiskaavassa. Koska jos ei sitä vaikka yleiskaavassa, tai jos kunnassa ei ole yleiskaavaa jollain alueella, niin sitä ohjaa meidän kaavajärjestelmän mukaisesti maakuntakaava. Ja jos se on maakuntakaavassa valkoista aluetta, niin silloin sinne voikin tulla sit jotain semmoisia muita intressejä, mitkä ei oikeasti olekaan enää maanomistajan intresseissä ollenkaan. Ja siitäkin tässä on niinku hyvä muistaa se, että tämä ei ole niinku aina yksiselitteisesti niinku huono asia, tämä maa- ja metsätalousalueiden käsittely kaavoissa, vaan sillä voi myös saavuttaa jotain tiettyjä etuja, niin kuin että se on jatkossakin sitä maa- ja metsätalousaluetta. Ja meillä on esimerkiksi ollut puhetta kaivoslaista. Mun yksi kollega on ollut kunnassa sellaisessa tilanteessa,
että on alettu etsiä alueelta käsittääkseni uraania, muistankohan nyt oikein. Ja silloin ne kunnat, joissa ei ole ollut yleiskaavoja, joissa olisi osoitettu M-alueiksi, niin siellä ollaankin ollut pikkasen pulassa sen kanssa, että miten tähän nyt puututaan. Koska kun joku alue on esimerkiksi osoitettu M-alueeksi yleiskaavassa, niin silloin se on sitä. Ja se on tavallaan se, mikä ohjaa sitä maankäyttöä. Mutta tämmöisiä tilanteita on ollut ihan konkreettisesti. Metsä on kuitenkin niin kuin metsälain alaista, sen hoito ja käyttö on metsälain alaista toimintaa, ja jos on tarkoitus, että alue säilyy metsänä, niin sitä ei silloin tarvitse eikä pidä kaavoittaa. Sitten nämä on ongelmallisia, tai ei ongelmallisia, vaan sanotaan, että se on niin kuin vähän niin kuin tämmöinen hankala tilanne. Ihan niin kuin taajaman lähellä olevat metsät, joihin kohdistuu sitten vuosikymmenten aikana varmaan paineita, että niin kuin mikä se on sitten siinä kaavassa sen asema. Ja mä tuossa omassa esityksessäni siitä mainitsen, koska sehän on sitten maan arvokysymys myöskin, että jos se on kaavoitettu, niin se on sitten kaavoitettu ja se on niinku raakamaata toisella tavalla. Eli nyt pitää niinku arvioida myöskin kunnan niitä taloudellisia vaikutuksia, sitä vaikutuksia maanomistajaan, eikä pelkästään kunnan kannalta, vaan siihen tasapuolisuuteen pyrkien. Ja tämä on aika monimutkainen kysymys, tämä metsän kaavoittaminen. Mutta silloin, kun ei ole rakentamispaineita, että ei ole sitä, että kunta nyt seuraavan 10 vuoden kuluttua, että tuohon naapurikortteliin laajenee, koska on erilaisia kuntia, tai laajenemissuunnat on määritelty, niin ei pidä myöskään pelätä sitä, että kunnassa, että no nyt se rakennetaan se metsä sinne tänne. Siis maankäyttö- ja rakennuslakihan pohjautuu vanhaan rakennuslakiin, jonka perusteissa oli jo, kun kaavajärjestelmä ei ollut näin järeä kuin se nyt on, niin siellä oli tämä rakentamisen ohjausvälineet olemassa. Nyt on ihan samat välineet, vielä tarkemmat, joilla kunta voi estää tarpeettoman hajarakentamisen halutessaan kaavoittamattomalla alueella. Eli meillä on tosi hyvät välineet olemassa, mutta niitä kunnassa ei kovin hyvin käytetä. Että tämä on tässä yhdessä päivässä ei ehditä tämmöisiä asioita käydä läpi, mutta on hyvä muistaa kuntalaisena ja yhdistysten viranomaisten edustajana, missä roolissa milloinkin toimitte, että kunnassa ei välttämättä ajatella sitä asiaa niin kuin kaikkien kuntalaisten roolin kannalta, vaan ajatellaan sen niin kuin kunnan helpoimman tien kannalta, ja se on ihan inhimillistä, että niin tehdään. Siksi jokaisen pitää omassa tahossaan katsoa, että ratkaisut sitten tyydyttävät ja että se seuraus, joka siitä tulee, niin ymmärtää itse sen seurauksen, koska kaava on todella vaikea itse asiassa muuttaa. Se on pitkällinen prosessi, että sitä ei tehdä ihan napsauttamalla sormia. Niin mieluummin sitten muutama kuukausi pidempää kaavaprosessia tai vaikka vuosikin, kuin että hankataan 10 vuotta niitä hankalia tilanteita. Tästä on samaa mieltä, että kaava on oikeasti pitkä prosessi ja on parempi käyttää vähän pidempi aika niiden asioiden ratkaisemiseen nyt, kun sitten niin kuin elää semmoisen kaavan kanssa, joka ei ole hyvä. Mutta tämä on tietysti hyvä, että tämä keskustelu on avattu näiden maa- ja metsätalousalueidenkin huomioimisesta kaavoituksessa, koska ihan selkeästi tässä on erilaisia tulokulmia. Ja kyllä me nähdään, että siinä on, niin kuin, on tietyt edut myös, että joskus niitä on niissä kaavoissa. Se ei ole pelkkä mörkö. Se on ihan hyvä muistaa.